Jaha, huomenta. Sain tiedon, että nyt voisi aloitella, niin aloitellaan ihmeessä. Hei, tervetuloa mukaan. Hauskaa, että päästä kuuntelemaan meidän webinaaria. Puhutaan tänään siis siitä, että miten voitte kouluttaa omat asiakkaat Priiman avulla. Ja meillä on pari puhujaa, esittelen heidät tuossa vielä tarkemmin kohta, mutta täältä meidän konsernista Satu ja Atte mukana. Ja mun nimi on Nelli Hyvärinen, toimin asiakkuusasiantuntijana Saarni Learningilla. Yes. Ja olen tänään hostaamassa tätä meidän webinaaria. Hyvä. Mutta mennään itse aamun agendaan. Eli tosiaan tänään käydään vähän läpi, että millä tavalla Priimaa voi käyttää omien asiakkaiden kouluttamiseen. Ja tämä asiahan on ajankohtainen, kun etsitään tehokkaampia tapoja tukea asiakkaiden onnistumisia. Ja toisaalta tämä asiakaskoulutusten keskittäminen tänne oppimisympäristöön, niin se tuo semmoista tiettyä skaalatuutta, laatua, parempia käyttöönottoja, kohta opitte, että miten. Ja tavoitteena meillä olisi, että tässä webinaarin jälkeen saatte selkeän kuvan siitä, että millaisia hyötyjä asiakaskoulutusten keskittämisestä on juurikin siis verkko-oppimisalustalle. Sitten ihan käytännön esimerkkejä näistä erilaisista toteutustavoista ja sitten myös ideoita oman asiakasakatemian kehittämiseen. Eli pikkusen sitä taustaa siihen, että minkä takia tällaista ylipäätään kannattaa tehdä, miten sitä kannattaa ja voi tehdä. Siitä pääsee tosiaan Satu ja Atte teille kertomaan ja sitten toivottavasti saatte myös heidän esityksistä vähän ideoita siihen, että mitä sinne omaan akatemiaan olisi hyvä ottaa mukaan. Yes. Ja meillä on tosiaan tänään puhujana itseni lisäksi tuolta Saarni Neptunilta meidän käyttötuen teamleadi Atte Tornberg ja sitten Saarni Laiketilta liiketoimintajohtaja Satu Kylmämetsä. Oikein hyvää huomenta. Huomenta. Hyvä. Ja sitten pientä pohjustusta tähän, että minkä takia ylipäätään kannattaa keskittää omat koulutukset tai asiakaskoulutukset oppimisympäristöön. Ja tässä oikeastaan merkittävää on se, että me pystytään tuomaan asiakkaille tavallaan tai koostamaan asiakkaille heidän tarpeita vastaavia koulutuspaketteja ilman merkittävää lisäresurssia. Eli tämä verrattuna nyt siihen, että meillä olisi hyvin yksilölliset, sanotaan esimerkiksi käyttöönotot järjestelmien osalta, niin näissä yleensä se, että jos koulutetaan livenä Teamsissa, niin se, että me saadaan tavallaan käytyä sen asiakkaan kannalta kaikki oleelliset asiat, ne vaatii aika paljon suunnittelua, resurssointia ja sitten ihan sitä, että mistä löydetään aikaa koulutusmateriaalia siihen. Eli tavallaan silloin, kun ne on siellä oppimisympäristössä, niin sitä koulutusta voidaan skaalata ilman sellaista huomattavaa lisäresurssia. Toisaalta sitten se käyttöönotto keventyy ja ne mahdollisuudet siihen, että miten niitä resursseja voidaan keskittää tällaisiin niin kuin aidosti haastavampiin kohtiin kasvaa merkittävästi. Eli pystytään huomioimaan siellä tavallaan live-tilaisuuksissa esimerkiksi just näiden käyttöönottojen osalta niin sellaiset selkeimmät kipupisteet, mitä asiakkailla saattaa olla siinä juuri niin kuin heidän omassa use caseissa. Ja sitten taas sellainen ikään kuin, kaikille jatkuvasti tai niin kuin kaikille sama asia, niin siihen ei tarvitse käyttää niiden kouluttajien kouluttajien aikaa ja toisaalta asiakkaalle vapautetaan se, että he voi käydä ne koulutukset milloin he haluaa. Tämän lisäksi tällä tuetaan sitä, että asiakas pystyy ottamaan jo siitä alusta lähtien vahvemman omistajuuden siihen tuotteeseen, kun hän on itse aktiivisena toimijana siinä koulutusvaiheessa. Se antaa tavallaan, asiakkaalle tulee tutummaksi myös tällaiset muut yleensä kirjalliset ohjeet ja tavallaan sellainen, että hän
lähtee itse heti siitä käyttöönotoalusta asti soveltamaan niitä ohjeita siinä järjestelmän käytössä. Tämä vähentää omalta osaltaan myös sitä tukikuormaa, eli siinä kohtaa, kun asiakas osaa ja on jo alusta asti opetettu siihen, että hän voi etsiä sitä tietoa tietyistä paikoista. Siellä on ehkä se akatemia, siellä saattaa olla sen tukena myös ohjekeskusta tällaista, niin asiakas ottaa heti alusta asti semmoisen aktiivisemman roolin siinä järjestelmän käytössä ja sen järjestelmän käytön opettelussa, jolloin sitten myöskään ei ehkä olla ihan niistä yksinkertaisimmista kysymyksistä yhteydessä sinne käyttötukeen, vaan sitten lähdetään ehkä helpommin itse hakemaan sitä tietoa. Tämä vahvistaa myös toisaalta sitä, että se oppiminen itsessään jatkuu myös sen käyttöönoton jälkeen, eli asiakas pystyy lähteä itsenäisesti perehtymään myös esimerkiksi johonkin toisiin järjestelmäominaisuuksiin, jotka heillä ei välttämättä siinä kohtaa ole vielä niin aktiivisessa käytössä, mutta saattaa tulla olemaan. Ja tavallaan se vahvistaa sekä sitä sitoutumista itse siihen järjestelmään, että sitten myös just siihen oman järjestelmän käytön kehittämiseen. Ja näiden avulla se asiakaskokemus pysyy tasalaatuisena, eli kun siellä käyttöönotossa pystytään keskittymään niihin haastavampiin osuuksiin, ja toisaalta ne ikään kuin perusasiat ollaan mietitty läpi, ollaan pohdittu ja tuotettu se materiaali sinne oppimisalustalle, niin sillä pystytään takaamaan se, että se asiakaskokemus on jokseenkin sama ja yhtä laadukas kaikille. Eli tavallaan siinä kohtaa, kun se työ on kerralla tehty hyvin, niin sitä pystytään ylläpitämään sitten aina uusia asiakkaiden kohdalta. Ja tosiaan just toi, mistä mainitsinkin jo parin kertaan, että sitä asiantuntijoiden aikaa pystytään aidosti käyttämään siihen, että voidaan pureutua niihin asiakkaan haasteisiin ja pystytään tavallaan, tai että se työ tietyllä tapaa pysyy sitä asiantuntijoillekin mielekkäämpänä, että pystytään keskittymään oikeasti niihin asioihin, jotka vaatii sitä heidän asiantuntijuutta, eikä tarvitse jatkuvasti olla esimerkiksi toistamassa itseään niissä koulutuksissa. Hyvä. Nyt sitten pientä esimerkkiä siitä, että millainen se asiakasakatemia voi olla, ennen kuin päästään sitten noihin meidän ihan oikein elämän esimerkkeihin. Eli sehän voidaan rakentaa hyvin monipuoliseksi kokonaisuudeksi erilaisiin tarpeisiin. Yleisesti toki aloitetaan semmoisista ihan core-toiminnoista, ne mitkä on tavallaan ne keskeisimmät ja suurinta osaa asiakkaista koskevat sisällöt. Mutta siellä voi olla just esimerkiksi onboarding-polkuja uusille asiakkaille, sitten on vähän roolipohjaisia koulutuksia erilaisille käyttäjäryhmille, voi olla sertifiointia, usein kysyttyjä kysymyksiä, lyhyitä ohjevideoita, mitä tässä nyt onkaan. Ja toisaalta myös päivitystä yhteydessä, niin pystytään kouluttamaan siihen, jos tulee merkittäviä muutoksia esimerkiksi siihen, miten järjestelmä toimii, niin siihen tavallaan pystytään valmistelemaan asiakkaita siellä akatemiassa, pystytään etukäteen jo kertomaan, että hei, mikä muuttuu ja mitä teidän tarvitsee huomioida, tarvitseeko teidän jotenkin valmistautua tähän. Ja sitten toki tämän lisäksi partnereille, jälleenmyyjille pystytään tuottamaan omat koulutukset siellä. Ja tässä ehkä sellaisena tärkeimpänä asiana on, että tämä kokonaisuushan elää ja kehittyy koko ajan. Eli sitä ei tarvitse tavallaan kerralla määrittää. Toki on hyvä vähän suunnitella etukäteen, että mitä siellä tulee olemaan. Mutta tavallaan siinä sisällössä kannattaa huomioida myös ne arjen haasteet, mistä tulee esimerkiksi paljon tukipyyntöjä, tämän tyyppisiä, ja niiden osalta pystytään sitten tuomaan sinne akatemiaan tai erilaisia koulutuksia tämän pohjalta. Eli tavallaan se, että huomioidaan aidosti se, että mikä niillä omilla asiakkailla on haastavaa, mistä ne tarvitsee koulutusta, ja sen pohjalta lähteä tekemään. Mä tässä kohtaa annan puheenvuoron meidän Atelle ja Satulle, eli päästä kuulemaan, että miten Neptonilla ja Laikitilla on hyödynnetty sitten taas omaa asiakasakatemiaa. Yes.
Jos en ihan väärin muista, se on meikäläinen, joka puhuu seuraavaksi. Kyllä. Eli aloitetaan Laikitista. Mä ihan vähän kerron taustaa ensin. Eli Laikit on henkilöstöpalvelualalle suunnattu ERP, joka tarkoittaa sitä, että kaikki, jotka on koskaan ollut ERPin kanssa tekemisissä, tietää, että nehän on laajoja kuin mammutit. Joka tarkoittaa sitä, että meillä on tosi paljon opetettavaa ja opittavaa asiakkaan kannalta. Se tarkoittaa sitä, että kun asiakas saa sen, jos ei ole aikaisempaa kokemusta tai jos ei ole aloittanut jostain pienemmästä osasta Laikittia, niin siinä on sellainen hirvittävä, valtava, massiivinen järjestelmä nenänsä edessä, josta pitäisi oppia tosi paljon. Meidän pitäisi toki myös kouluttaa tosi paljon. Mutta me ollaan opittu, että käyttöönotossa niin kun saadaan tosi paljon apua tässä. Mutta mennään siihen kohtaan, mä päästän Aten kertomaan, mikä on Nepton. Kiitos Satu. Tosiaan hyvää huomenta vielä munkin puolesta. Nepton on Suomen suosituin työajanhallinnan ohjelmisto. Meillä on noin 1000 asiakasyritystä ja 500 000 käyttäjää, jotka käyttää Neptonia päivittäin. Autetaan Suomen suurimpia pörssiyhtiöitä, mutta sitten ihan semmoisia pieniä muutaman hengen yrityksiä ratkaisemaan sitä työajanhallinnan haastetta. Eli tuotetaan sitä dataa sinne palkanlaskennan tueksi, jotta saadaan kaikki lisät ja muut laskettua oikein työehtosopimuksien mukaan. Ja no, meillä Neptonilla tilanne on ehkä vähän erilainen kuin Laikitilla, mutta ydinongelma on kuitenkin siellä se sama, eli tehdään paljon käyttöönottoja ja jokaisen asiakkaan pääkäyttäjien pitäisi oppia aika monimutkainen kokonaisuus, erityisesti noiden työehtosopimusten tulkinnan osalta ja niihin liittyvien asetusten osalta. Ja sitten taas niin kuin sisäisenä haasteena meillä just on se, että kun se massa on kuitenkin aika suuri, niin miten sitten siitä saadaan toimiva siitä käyttöönottoprosessista ja koulutuksessa osana sitä. Mutta puhutaan siitä lähtötilanteesta seuraavaksi. Yes. Haluatko sä Satu kertoa Laikitin puolesta? Eikä? Joo, mä voin jatkaa meidän puolesta. Eli jos mietitään tätä meidän asiakkaan kannalta, niin on ohjeet, on koulutus. Meillä on siis erikseen Laikit Akatemiasta, meillä on työohjeet, mutta saattaa myös tulla sellaisia ad hoc-tyyppisiä kysymyksiä. Niin kuin varsinkin jos on pienempi henkilöstöpalveluala yritys, niin siellä on yleensä 1 tai 2 ihmistä, jotka tekee niin sanotusti kaiken, joka tarkoittaa sitä, että sitten se puhelin saattaa meilläkin saada niin kuin, että hei, mä oon nyt tekemässä tätä, mitä mä teen. Eli se on tosi paljon ad hoc-tyyppistä, myös niin kuin meidän käyttöönotolla tehtävänä. Siellä on tosi paljon manuaalista ohjausta, niin kuin mä sanoin, ERP on ihan valtavan laaja. Ja samaan aikaan sitten kuitenkin samat kysymykset toistuu uudelleen ja uudelleen. Käyttöönotossa samat hommat, yritys pitää luoda sinne järjestelmään, pitää luoda työtehtävät, pitää laittaa testiasetukset kuntoon, silleen vähän samantyyppistä kuin Neptonilla. Ja sitten meillä vielä läpänsään siihen päälle se koko ERPin ihanuus Rescontra-puolelta, eli sieltä tulee palkat ja sieltä tulee kaikki laskutukset ja muut. Niin näissä pitäisi kaikki olla kunnossa ja se on sitä samaa pohjaa, mitä me kerrotaan. Ja monesti se asiakkaan oppiminen riippuu ajasta ja henkilöstä. Eli jos mä ajattelen sitä, että mulle joku sanoo, että nyt pidetään nämä palaverit, että koulutukseen pitäisi varata tälle vaikka nyt ensi viikolle aikaa. Mä tuijotan mun kalenteria, että mä en saa tätä mihinkään. Varsinkin kun se kouluttajalla tosi harvoin on mun kanssa samaan aikaan vapaata. Niin se on myös ollut semmoinen niin kuin aika haaste meillä tuolla. Ja sitten on sellaisia asioita, jotka saattaa jäädä tekemättä, jos ne on 1 tai 2 ihmisen takana. Tyypillisesti ne on tämmöisiä nimenkirjoitusoikeudellisia, ihmisen pitää hakea erilaisia avaimia ja tunnareita ja tämmöisiä. Niin ne jos pitäisi jonkun kalenterin murjo keskiviikkoon kello 14, että sille kerrotaan, mistä pitää hakea, niin voi olla vähän vaikeampaa. Näitä lähdettiin ratkomaan. Mitäs Atte Neptonilla? Mitkä oli haasteet? No, ennen kuin me otettiin Nepton Akatemiaa käyttöön, niin meillähän oli tällaiset niin kuin viikoittain toistuvat Teams-koulutukset. Eli oltiin jo lähdetty skaalaamaan sitä asiakkaiden koulutusta, että ei jokaiselle asiakkaalle pidä erillisiä koulutuksia, vaan oli tällaisia niin kuin massakoulutuksia, joihin asiakkaat sitten ilmoittautu ja tulivat paikalle. Ja näihin koulutuksiin sitten just liittyi myös tämmöinen loppukoe, joka tehtiin eri järjestelmässä. Eli meillä oli siinä prosessissa oli ilmoittautumisjärjestelmä ja sitten oli se
missä ne koulutukset pidettiin, ja sitten oli vielä tämä kokeen suoritukseen oma järjestelmä, eli aika monivaiheinen ja raskas prosessi niin kuin meidän näkökulmasta, mutta myös sitten sinne asiakkaalle aika monimutkainen, että on eri paikoissa näitä prosessin eri osia. Nämä meidän koulutukset tähtäisivät tämmöisiin sertifiointeihin, eli meillä oli eri tasoisia sertifiointeja, ja sitten niistä tavallaan sitten sai oikeuksia käyttää meidän asiakaspalvelua, eli me ollaan vähän sitä niin kuin valvottu, että ihmiset kuitenkin kouluttautuisi jollain tavalla ennen kuin ne tulee käyttää Neptonia ja alkaa kysymään niin kuin suoraan meiltä niin kuin kysymyksiä, ja ollaan sillä saatu niin kuin vähän rajattua sitä, että ne kaikista helpoimmat kysymykset ei ehkä tulisi meidän asiakaspalveluun, vaan että ihmiset osaisi käyttää järjestelmää jollain tasolla. Mutta paljon oli tuollaista manuaalista työtä ja niin meille kuin asiakkaallekin prosessi. Katsotaan seuraavaksi vielä miten sitä lähdettiin tekemään. Joo. Haluatko kertoa ensin? Jes, mä voin aloittaa. Eli me lähdettiin siitä, että se asiakasakatemia, meillä siis Laikit Akatemia, joka on siis Priimassa, on käyttöönoton tuki. Se oli se, mistä me haluttiin lähteä liikkeelle. Se oli se, missä oli eniten, mihin laitettiin koulutustunteja. Ja lähdettiin sitä, että perusasiat keskitetään Priimaan. Meillä on siellä järjestelmässä tosi paljon semmoisia, jotka voi kuitata puolen A4 ohjeella. Niin ne asiat ei ole meillä siellä akatemiassa, vaan ne on sitten siellä työohjeessa, koska ne on niin kuin yksittäisellä hakusanoilla haettavia. Mutta akatemia on semmoinen niin kuin kokonaisuus. Ja lähdettiin siitä, että kun ne kalenterit on niin tukossa, niin olisi se mahdollisuus, että asiakas pääsisi opiskelemaan omaan tahtiin. Joskus se on 7:00. Kyllä mä tiedän niitäkin katsoa kurssisuorituksia, että niitä on saada paukahtaa keskellä yötä, mutta se ei ole tietysti meidänkään toive. Me halutaan myös se, että asiakkailla on sisällöt käytettävissä uudelleen. Eli mitä isompi se konserni on meilläkin asiakkaiden puolella, niin sen varmemmin siihen koulutukseen ei pääse kaikki, jolloin ei tarvitse nauhoittaa, sitä ei ole siinä edessä, että mitä dataa me voidaan käyttää, kun nauhoitetaan, vaan päästään niin kuin pisteeseen, jossa asiakas voi mennä omalla ajallaan, ja se on myöhemminkin käytössä se materiaali. Kun sinne asiakkaalle tulee uusia työntekijöitä, niin ne pääsee sen saman kautta. Eli tavallaan kenenkään ei tarvitse sitä peruskoulutusta heittomerkeissä käydä. Ja samaan aikaan meidän käyttöönotto tällä hetkellä ohjaa ja tukee sitä oppimista nimenomaan akatemian kautta. Eli me tehdään tosi vähän enää sellaisia käyttöönottoja, joissa ei olisi akatemian mukana. Ja kaikki ne käyttäjät asiakkaalla voi tarvittaessa kerrata. Eli tämä tukee myös tietyllä tavalla sitä, että jos tulet 2 vuoden päästäkin töihin sinne, niin sulla on silti ne materiaalit. Miten Atte teillä? Joo, hyvin samanlaisia asiakkaita. Tosiaan meilläkin akatemian kohderyhmänä oli erityisesti nuo käyttöönotossa olevat asiakkaat, mutta sitten toisaalta me haluttiin myös tarjota niin kuin koulutuspaikka niille, jotka on jo olemassa olevia asiakkaita, ja jos heille tulee sitten niin kuin uusia pääkäyttäjiä, niin pääsevät opiskelemaan Neptonia. Ja ehkä meille just tässä niin kuin se suurin ongelma ei ollut mikään yksittäinen asia, vaan tämä koko kokonaisuus, miten me näitä koulutuksia pidettiin. Eli kun ne oli tämmöisiä massakoulutuksia eri asiakkaille ja sidottu tiettyihin aikoihin, niin asiakkaiden tosiaan piti sovittaa niitä niiden omiin aikatauluihin. Ja niistä koulutuksista ei ehkä niin kuin asiakkaatkaan saanut irti kaikkea sitä, mitä ne olisi voinut, koska siellä oli monia asiakkaita paikalla. Eli ei voi kysyä semmoisia kysymyksiä, mitkä sitä just heidän käyttöä koskee, koska totta kai siellä ollaan vähän varovaisesti sitten, että täällä on jotain muitakin tyyppejä. Niin sitten kun otettiin akatemiaa käyttöön, niin siellä käyttöönotossa sitten voidaan keskittyä, jos niin kuin asiakas tarvitsee vielä sen akatemian lisäksi jotain muuta koulutusta, niin voidaan keskittyä kouluttaa sitten oikeasti sitä asiakkaan omaa ongelmaa ja tarpeita ja niiden haasteita ratkomaan siellä. Ja
myös toki se oppiminen tuossa Teams-koulutuksessa on aika passiivista. Olette ehkä itsekin käynyt Teams-koulutuksia, niin ne on vähän semmoisia, että laitetaan ne johonkin toiselle näytölle päälle ja se pyörii siellä ja siihen ehkä keskittyy. Mutta sitten kun on tämmöinen oppimisalusta, niin siellä onkin pakko ehkä itse vähän tehdä jotakin testejä tai kokeita tai muuta ja keskittyä siihen oppimiseen. Eli saatiin vähän sitä oppimisprosessia siinä myös parannettua. Ja tosiaan asiakas pääsisi myös palaamaan niihin sisältöihin, mikä oli meidän kannalta tosi tärkeää, koska me haluttaisiin se, että asiakkaat uusis niiden sertifiointeja, eikä vaan niin, että ne käy joskus jonkun koulutuksen, vaan että se olisi jatkuvaa, koska järjestelmähän kuitenkin kehittyy jatkuvasti. Ja tosiaan päästiin vähän pois siitä, että samaa työtä ei tehtäisi jokaiselle asiakkaalle aina uudestaan niin kuin meidän kouluttajien puolesta. No, katsotaan sitten sitä loppuratkaisua. Miten Satu, te lähditte rakentaa sitten sitä akatemiaa? Miltä se näyttää teillä tänä päivänä? Me lähdettiin semmoisesta tilanteesta, jossa kun meillä ei ollut tuommoisia, sanotaan näitä, meillä oli koulutusrungot ja jokaisella oli kovin vaikka yhtenäiset muistiinpanot, niin kaikki varmasti tiedetään, mitä tapahtuu, kun ihmisillä on omat muistiinpanot siitä, mitä koulutetaan. Eli lyötiin semmoiset hajanaiset asiat oli samat, mutta vähän ehkä eri järjestyksessä, ja lyödään ne yhteen. Ja sitten lähdettiin siitä, että näin me käytetään akatemiaa. Tämä on se, mihin me halutaan. Tämä on nyt meille se työkalu, me halutaan lähteä viemään tätä eteenpäin. Eli asiakkaille sinällään ihan uusi. Meillä oli ollut yksilöivät koulutukset siihen mennessä, niin halutaan antaa sille se tuki. Ja meille se on tosiaan onboarding-polku, se mitä se ratkoo, se antaa meille kouluttajina tosi paljon aikaa. Sitten keskittyä niissä totta kai me koulutetaan myös livenä, mutta ihan niin kuin Atte sanoi, niin ei ne asiakkaat kysy semmoisessa yleisemmässä koulutuksessa jotain tiettyjä spesifiä kysymyksiä, koska Herra Jumala voi olla, että käytän järjestelmää jotenkin väärin. Pelko on aina taustalla. Niin nyt päästään meillä kouluttamisessa siihen, että asiakkaat tulee sinne kysymyssetin kanssa. Ne on käynyt kurssin ja sitten ne rupeaa kysymään, että hei, kun meillä on tämmöinen tilanne, miten me ratkotaan tämä asia. Ja tosiaan me tehtiin se ratkaisu siihen, että käyttöohjeet on niin kuin täsmäiskuja niihin yksittäisiin tehtäviin ja akatemia on sitten se laajempi, joka antaa myös sen mahdollisuuden esimerkiksi tämän tyyppiseen, että jos pitää niitä yrityksen perustietoja laittaa, että sulla on toisella näytöllä se akatemian kurssi ja toisella näytöllä laikit, ja sitten sitä ruvetaan tekemään sinne. Eli se on myös silleen toki työohje, mutta paljon laajempi. Ja asiakas ohjataan aina akatemian käyttöönoton aikana, eli se kerrotaan aina, mistä se löytyy. Ja kurssit tukee sitä tekemistä vaiheittain. Eli just saadaan mahdollistettua se, että hei, tässä on nyt tämä, tee seuraavaksi näin. Eli meidän kurssien läpimenoajat vaihtelee tosi paljon. Että jos nimenkirjoitusoikeudellisella on 15 minuuttia maanantaina ja tiistaina toinen 15 minuuttia, niin se voi olla, että sitä kurssia suoritetaan loppupeleissä aika kauan, kun hän tekee niitä kaikkia asioita. Mutta samalla osa sitten käy niitä vähän nopeammin läpi. Mutta oleellista on se, että se sama sisältö toimii myös myöhemmin. Eli malliesimerkki on se uuden yrityksen perustaminen, joka kun tullaan, totta kai sen muistaa sen ensimmäisen vuoden ajan, että no, mihin mun piti kirjoittaa ja mitä mun piti kirjoittaa. Ansa olla menee 3 vuotta eteenpäin, niin asiakas on tyypillisesti soittanut meille, anteeksi, mitäs mun pitikään tehdä, kun perustettiin uusi yritys. Niin nyt me pystytään nykyään ohjaamaan suoraan sinne kurssille, että hei, meillä on tämä, avaa se siihen toiselle näytölle, anna mennä. Kaikki ohjeet on tuolla. Et sekin on, ei pelkästään se peruskäyttöönotto, mutta ollaan tätäkin ratkottu. Tämmöinen meillä. Joo, kyllä. Se on tosi tärkeää, että se sisältö toimii sitten myöhemmässäkin vaiheessa. Ja no, meillä Nettonilla tosiaan ei lähdetty pelkästään niin kuin tekemään niitä aiempia tavallaan sertifiointeja, mitkä meillä oli, niin digitaalisiksi verkkokoulutuksiksi, vaan muutettiin sitä koko tavallaan toimintamallia, että miten me toimitaan näiden kanssa. Eli mietittiin vähän uudestaan sitä meidän sertifiointikokonaisuutta. Meillä oli aiemmin monentasoisia niitä sertifiointeja, niin kuin mä tuossa kertoin. Eli meillä oli tämmöinen pronssi, hopea, kulta ja sitten meillä oli vuorosuunnittelun sertifiointi, eli 4 eriä. Ja
Pronssi ja hopea oli sellaisia, joissa on aika semmoisia perusasioita, niin lähdettiin niiden materiaalien pohjalta sitten rakentaa tämmöistä yhtenäistä oppimispolkua, joka koostuu 4 kurssista ja jossa käydään läpi Neptonin oleellisimmat asiat pääkäyttäjälle, mitä tulee tietää. Ja sitten kun tämä oppimispolku on suoritettu, niin käyttäjä saa siitä tällaisen todistuksen ja sertifioinnin, ja meillä on sitten tällä hetkellä vaan tavallaan niin kuin yksi sertifiointi, eli että on sertifioitu Nepton pääkäyttäjä, kun on käynyt sen polun. Sen voi laittaa vaikka CV:seen tai LinkedIniin tai jonnekin, jos haluaa sitä hehkuttaa, mutta tärkein asia siinä on se, että saa oikeuden käyttää sitä meidän asiakaspalvelua. Ja sitten tämän oppimisalustan kautta myös saadaan tuo säännöllinen uusiminen toteutettua, eli Riimasta sitten lähtee automaattisesti muistutusviestiä, kun se on erääntymässä se kurssisuoritus siellä. Mutta katsotaan seuraavaksi käytännössä, että miltä tuo näyttää meillä Neptonilla tuo akatemia. Mä otan tuolta näyttöä jakoon ihan hetkinen. Otetaanpas tuosta tuonne ja salli. Ja tämä näyttö tuolta. No nyt näkyy. Joo, eli tosiaan me ollaan koetettu tehdä tästä prosessista mahdollisimman sellainen, että siinä ei niin kuin vaadittaisi manuaalisia työvaiheita hirveästi. Eli meillä on tällainen rekisteröitymislomake, jonka kautta asiakkaat rekisteröityy tänne akatemiaan ja he saa linkin tänne rekisteröitymiseen siinä käyttöönottoaikana tai sitten asiakaspalvelusta pyytämällä, jos on uusi henkilö, niin sieltä sitä kautta sitten. Ja henkilö täyttää relevantit tiedot täällä ja sitten kun hän rekisteröityy tänne, niin ne tiedot siirtyy myös meidän CRM-järjestelmään, eli meillä on tässä integraatio Riiman ja sitten meidän järjestelmän välillä, eli meidän asiakaspalvelun ei tarvitse oikeastaan tulla tarkistaa edes kurssisuorituksia tänne Riiman puolelle, vaan ne on automaattisesti tuolla meillä järjestelmässä, mitä meidän asiakaspalvelu käyttää, eli ollaan tehty siitä tosi helppoa sitten meidänkin puolelle. Ja kun asiakas kirjautuu akatemiaan, se saa tällaisen aloitussivun silmiensä eteen ensimmäisenä, jossa kerrotaan, että mihin tämä oppimisalusta on tarkoitettu ja mitä täältä löytyy. Ja tästä heti ensin löytyy tämä meidän oppimispolku, jota pääsee sitten suorittaa. Ja täällä mä oon tällä mun testikäyttäjällä tuon ensimmäisen kurssin käynytkin ja siinä näkyy seuraavat. Eli tässä vaiheelta käydään läpi sitä Neptonin kokonaisuutta. Tuolla ensimmäisellä kurssilla saa kokonaiskuvan siitä, että no mitä Neptoniin kuuluu, miten tämä oppimispolku toimii ja miten niin kuin meidän eri tukipalvelut sitten auttaa eteenpäin tämän oppimispolun jälkeen. Kurssilla 2 käydään Neptonin peruskäyttöä, eli siellä on sisäänkirjautumista, työajan kirjaamista, tuntien hyväksyntää, raporttien käyttöä, tämmöiset ihan perusasiat. Ja tämä onkin semmoinen kurssi, mitä me ollaan asiakkaille sanottu, että sitä voi vaikka näyttää sinne ihan työntekijöille asti jossain luokkahuoneessa tai muuta. Eli sieltä löytyy semmoisia perusvideoita, mitä voi sitten hyödyntää sinne työntekijöiden koulutukseen kanssa. Kurssilla 3 sitten päästään itse pihviin. Siellä käydään läpi henkilötietojen hallintaa ja Neptonin työsuhdeosiota. Ja kurssilla 4 sitten työaikapuolta, eli miten meidän työajan tulkinta toimii, mikä se on se alla oleva logiikka siellä. Mutta katsotaan tuosta vaikka Neptonin peruskäytön kurssia ihan esimerkkinä. Eli nämä meidän kurssit on hyvin samantyyppisiä rakenteelta, että siellä olisi oppijan helppo edetä.
on samantyyppisiä tehtäviä käytetty täällä. Ja nämä on periaatteessa sellaisia, että täällä on aina joku video siihen aiheeseen liittyen, ja sitten meiltä löytyy täältä niin kuin tähän aiheeseen liittyvä tekstiohje myös tukipalvelusta. Eli meillä on erikseen Neptunilla tämmöinen tukipalvelu, josta löytyy kaikki Neptunin käyttöön liittyvät ohjeet, ja sitten sieltä löytyy vähän lisätietoa siihen, että miten kyseinen asia toimii. Meillä on täällä näiden videoiden ja ohjelinkkien ja muiden lisäksi tämmöisiä pieniä tehtäviä, eli testataan vähän sitä, että miten se on keskittynyt siihen videon katsomiseen se henkilö, ja näillä saadaan myös varmistettua se, että ei voi vaan kliksutella läpi tätä kurssia ilman, että täällä tekee mitään. Eli nämä on pakko kaikki tehtävät tehdä. Voisin näyttää tuolta ihan siistiä tapahtuman kirjaamista vaikka mobiilissa. Eli meiltä löytyy myös täältä tämmöisiä interaktiivisia tehtäviä. Eli jos vaikka kuvitellaan, että asiakas on käyttöönotossa vielä sellaisessa vaiheessa, että heillä ei ole omaa Neptun-ympäristöä perustettuna, he on tullut tänne opiskelemaan Neptunin käyttöön, niin he pääsevät jo kokeilemaan sitä, että no miten se Neptun toimii käytännössä täällä. Eli täällä on niin kuin tapahtuman kirjaamista käyty läpi, ja asiakas voi kliksutella täältä sitten tätä eteenpäin, että miten vaiheella Neptunissa tämä kirjaaminen toimii. No meille niin kuin Neptunillahan tämä on tosi hyvä, koska me voidaan sitten niin kuin päivittää näitä nopeasti näitä kurssien sisältöjä, eli jos täällä huomataan, että joku asia ei olekaan ajan tasalla, niin uusia sisältöjä voidaan lisätä sitä mukaan, kun päivitystarpeet tulee. Ja jo parhaassa tapauksessahan nämä samat materiaalit on täällä niin kuin muutaman vuoden, ja me voidaan käyttää niitä ilman sitä, että meidän tarvitsee päivittää jokaista osioa, ja asiakkaat sitten pääsee käymään samanmallista koulutusta. Asiakkaiden vastaanotto tästä meidän akatemiasta on ollut tosi positiivinen, erityisesti tämä niin kuin joustavuus ja mahdollisuus kerrota näitä asioita on saanut hyvää palautetta. Meillä on ollut tämä nyt noin pari kuukautta käytössä, ja no, olikohan joku 100 viime viikolla, kun kävin katsoa, niin henkilöä rekisteröitynyt tänne tuolta asiakkailta, eli ihan hyvän vastaanoton saanut. Siirrytään seuraavaksi takaisin tuonne kalvojen puolelle. Mitäs meillä olikaan siellä sitten? Oppeja. Haluatko Satu kertoa, mitä oppeja teillä Laikitilla tuli? Joo. Me arvattiin kyllä, että asiakkaat arvostavat itsenäistä oppimista, mutta me ei ihan ajateltu, että he arvostaa sitä itsenäistä oppimista tai itsenäistä opiskelua ihan näin paljon. Toki jälkikäteen, kun ajattelen, niin aina voi viisastella, että kyllä sitä jokainen itse ennemmin hallitsee sitä kalenteriansa kuin joku muu. Mutta ehkä se semmoinen, niin että kerran koulutettu ei vaan Laikitilla yksinkertaisesti, se ei riitä. Sitä infoa tulee niin paljon. En mä voi sanoa, että se on ehkä yllättävä oppi, mutta joka tapauksessa on kriittistä, että sitä pääsee kertaamaan uudelleen ja uudelleen. Sen takia meillä ei ole tuommoista samantyyppistä oppimispolkua siellä, vaan siellä on niinku aiheittain ne kurssit, jotta tavallaan sinne ei tarvitse sinne polun alkuun mennä päästäkseen. Ei tietenkään tarvitse, priimassa voi myös hypätä sinne väliin, kun on käynyt, mutta voi myös tehdä täsmäiskuja. Ja asiakkaat tullut palaute on isoin on ehkä se, että se ajan joustavuus on tärkeämpää oikeastaan heille kuin se koulutuksen formaatti. Eli ehkä se Teams-koulutus tietyllä tavalla, kun 2 tuntia, kun toinen ihminen puhuu palkanlaskennasta, niin itsekin ollaan ehkä nukahtamaan, vaikka olenkin se ihminen, joka siitä on siis kouluttanut ja puhunut, niin on oikeasti mielekkäämpää tämmöinen formaatti, jossa pääsee vähän itse tekemään samalla. Ja sitten kun se sisältö elää koko sen asiakkuuden ajan, eli just niin kuin sanoit, että kun kaikkea pääsee muokkaamaan, niin tosi semmoista niin kuin jatkuvaa oppimisprosessia. Miten teillä, mitkä on yllättänyt? No, jollain tavalla meilläkin se yllätti, että asiakkaat oikeasti haluaa oppia itse, että kun siihen annetaan se mahdollisuus, niin siellä oikeasti sitten käydään tekemässä niitä koulutuksia ja oikeasti perehdytään siihen aiheeseen.
ja on näkynyt tosiaan siellä käytössä. Eli kuten tuossa aiemmin sanoin, niin siellä on jo 100 käyttäjää käynyt tutustumassa tuohon polkuun näin 2 kuukautta siitä lanseerauksesta. Ja meilläkin tosiaan niin kuin on tuo yksi polku nyt siellä, mutta just jatkuvaa tavoite sitten kehittää koko ajan eteenpäin tuota akatemiaa, eli tullaan lisäämään niitä muitakin koulutuksia, mitä meillä on aiemmin ollut Teams-koulutuksina, niin tuonne akatemian puolelle ja mietitään sitten uusia sisältöjä, että mitä sinne lisättäisiin, ja jotta se pysyisi sellaisena kiinnostavan sinne asiakkaille se oppiminen, niin sitten kehitetään myös eteenpäin sitä peruskoulutuspolkua siellä. No meillähän niin kuin Neptonilla se työ muuttui aika paljon sinällään, että me ei kouluteta enää niitä perusasioita, vaan keskitytään enemmän niihin oikeasti hankaliin tilanteisiin sitten, kun on tämmöisiä asiakaskohtaisia erillisiä koulutuksia, joita he voi meiltä tilata. Että pidetään niitä edelleen livenä tai Teamsissa sitten tarpeen mukaan käyttöönotoaikana tai myöhemmin. Mutta kouluttajien, jotka on niin kuin aiemmin tehnyt koulutusta, niin niiden työ muuttui ehkä isoimmiten, koska nyt se työ tavallaan on siirtynyt sieltä samojen koulutuksien pitämisestä yhä enemmän sinne niin kuin uusien kurssien ja materiaalien työstämiseen. Eli voisin sanoa, että paljon mielekkäämpää, kun ei tarvitse samaa asiaa tietenkään niin kuin toistuvasti tehdä. Ja sitten loppujen lopuksi saa sinne asiakkaalle myös enemmän arvoa tuotettua. Lopetettiin se saman työn tekeminen viikosta toiseen. Ja kouluttavuus ei ole enää semmoinen kertaluonteinen tapahtuma tavallaan, joka on jossain vaiheessa siellä alkupäässä asiakkuutta, vaan semmoinen jatkuva prosessi, eli asiakas pystyy oikeasti palaamaan sinne materiaalien äärelle ja käymään uudestaan sitä sisältöä läpi sitä mukaan, kun tulee uusia tilanteita vastaan tai käyttö laajenee tai muuta, että se on tosi kiva. Sitten seuraavaksi mä voisin, itse asiassa haluaako Satu kertoa näistä hyödyistä, että mitäs hyötyä siellä teille ja asiakkaille oli Liketin puolella? Joo. Isoin on varmaan, tai tosi monta kertaa nyt sanottu, että se oppiminen on omaa tahtiin. Mä tässä pohdiskelen, että sopii myös tämmöisille iltaihmisille nämä akatemian kurssit, myös niille tosi aikaisille aamuihmisille. Minusta on eri aikaa virkeänä, mutta ihan silloin, kun itselle ja omaan kalenteriin sopii. Ja se kerrattavuus, eli parin tunnin Teams-koulutus vaihtuu siihen, että onkin semmoinen koulutus, jonka sä voit kurssista huolimatta palastella vielä pienempiin osiin. Voit kerrata sitä, ei tarvitse muistaa kaikkea kerralla. Sopii näille tosi kiireisille rooleille. Mutta siinä on myös semmoinen tietyn tyyppinen varma eteneminen niissä kursseissa. Asiat tulee tehtyä, kun niitä kursseja etenee, niin ne tulee niin kuin oikeasti käytyä läpi. Samaan aikaan me ollaan päästy pois siitä, niin kuin Liketin puolella siitä, että en mä sano pois on vähän väärä termi, pois semmoisesta niin kuin ajatelmasta, että kun jokainen kouluttajahan kouluttaa omalla tavallansa, niin nyt me saadaan varmistettua se, että ollaan varmasti niin kuin käyty ne tietyt asiat läpi. Kaikki tietää, jotka on kouluttanut pitkään, että siinähän vääjäämättä käy niin, että kun sä samaa koulutusta vedät viikko toisensa jälkeen, niin rupeaa jossain vaiheessa miettimään, että onko mä puhunut nämä kaikki asiat. Niin myös tästä päästään niin kuin eroon tai saadaan tähän helpotusta. Ja hyöty on tosiaan siinä, että koulutustunnit putoaa jo asiakkailta, mutta myös meiltä, ja päästään niihin sitten pureutumaan niihin haastavampiin hommiin. Miten saatte teillä? Joo, mä voisin kertoa tuosta, että no kenelle tämä asiakasakatemia parhaiten niin kuin sopii. Jos nyt vedetään vähän näitä hyötyjä yhteen, niin nehän näkyy toki eri tavoin eri organisaatioissa, mutta ehkä niin kuin tärkeintä on tunnistaa se, että milloin tällaiselle mallille niin kuin olisi tarvetta, milloin se verkkokoulutuksen käyttöönotto on niin kuin kannattavaa. Ja mä sanoisin ehkä, että tämä toimii erityisesti silloin, kun sitä opittavaa on aika paljon, kuten niin kuin Likitilla ja meillä ehkä on ollut. Ja jos niitä käyttäjiä on siellä useissa eri rooleissa, niin sitten voidaan myös kohdentaa tuolla
järjestelmässä niitä koulutuksia. Eli meillä esimerkiksi Neptonilla on tuo nyt pääkäyttäjille olemassa tuo polku tuolla ja tullaan tekemään sitten vuorosuunnittelijoille kohdennettu oma kokonaisuus sinne. Eli saadaan silleen hyvin täsmäiskuna tehtyä sitä koulutusta. Ja kuten Satu sanoi, niin tuo sopii tosi hyvin tuo koulutusmalli niille, joilla on tosi kiire siellä asiakkailla ja ne ei pysty sitoutumaan johonkin tiettyyn koulutusaikatauluun, niin pystytään mahdollistamaan se, että sen koulutuksen voi käydä sitten siihen omaan sopivaan aikaan. Kouluttajalle tosiaan se on iso etu, että sitä samaa koulutusta ei tarvitse tehdä aina toistuvasti, vaan voidaan sitten niihin kaikista kriittisimpiin tilanteisiin lähteä ratkoon. Ja käytännössä voidaan niin kuin, niissä asiakaskohtaisissa koulutuksissa sitten vastailla niihin tärkeisimpiin kysymyksiin. Mutta siis käytännössä varmaan tällaisesta niin kuin akatemiamallista olisi hyötyä lähes kaikille sellaisille organisaatioille, jotka tekee sitä asiakaskoulutusta vähänkään sellaisessa mallissa, jota tulisi skaalata jollain tavalla. Eli että siellä on sitä massaa jonkin verran ja on ehkä useita kouluttajia, jotka saattaisi tehdä sitä eri tavalla eri asiakkaille. Niin jos halutaan semmoista standardisoitua prosessia sinne, niin asiakasakatemia toimii oikein hienosti. Kiitoksia. Siinä taisi olla mun ja Satun osuus. Haluaako Nelli vetää jotenkin kauniisti yhteen tämän vielä? Joo, kyllä ehdottomasti. Hei, kiitos Satu ja Atte. Oli tosi mahtava kuulla teidän esittelyjä ja kokemuksia tähän teidän akatemioista. Ja joo, otetaan tähän loppuun pientä yhteenvetoa ja todella tullut myös pari kysymystä, vastataan niihin tuossa lopussa myös. Jos on herännyt jotain muita kysymyksiä, niin laittakaa sinne perään vaan. Käydään niitä sitten tuossa vielä yhteisesti läpi. Mutta jos vedetään nyt vähän tosiaan yhteen sitä, että mitä tässä on käyty tämän aamun aikana läpi, niin tosiaan asiakaskoulutus ei ole tavallaan tällainen irrallinen tukitoiminto, joka tapahtuu esimerkiksi vain siinä käyttöönoton alussa tai vaan silloin, kun tilataan erillistä koulutusta, vaan että se on tavallaan se on osa sitä käyttöönottoa ja sitten se on toisaalta osa myös sitä ihan jatkuvan palvelun prosessia asiakkaan kanssa. Ja sillä, että se saadaan heti siinä käyttöönotossa tavallaan ne kouluttamisen tavat ja ne oppimisen tavat tutuksi, niin niillä saadaan sitten linkitettyä se oppiminen ja kouluttaminen osaksi sitä asiakkaan arkea. Ja toisaalta sitten taas tämä hyvin toteutettu asiakasakatemia, niin se tukee kasvua, se vahvistaa sitä positiivista asiakaskokemusta. Ja niin kuin Satu ja Atte totesikin, niin he on saanut hirveän paljon positiivista palautetta siitä. Just tämä, mistä Satu mainitsi, tämmöinen omatahtisuus ja toisaalta tämä, mitä Atte nosti ehkä sitten taas enemmän esiin, tällainen aktiivisuus siinä oppimisessa, niin nämä molemmat helpottaa ihan hirveästi sitä, että niin kuin aidosti opitaan siitä koulutuksesta, että siellä ei vaan käydä kuuntelemassa, vaan että siitä jää niitä työkaluja sitten sinne omaan arkeen. Ja tosiaan just tämä, että se asiantuntijoiden fokus siirtyy näiden samojen koulutusten toistamisesta siihen kokonaisvaltaisempaan toiminnan kehittämiseen, niiden prosessien kehittämiseen ja sitten toisaalta myös asiakkaan tällaisiin yksilöllisiin haasteisiin, asiakasorganisaation tarpeisiin vastaamiseen. Eli saadaan keskitettyä se osaaminen siihen, missä sitä aidosti tarvitaan. Sitten jos katsotaan vielä vähän, että mitä näistä keisseistä nyt pystyy sitten oppimaan, niin tämä käyttöönotto on selkeämpi, sujuvampi silloin, kun ne koulutusmateriaalit aidosti tukee niitä käyttöönoton vaiheita. Ja tässä tuli hirveän hyvin esiin just tavallaan tämä ero siinä, että on ohjeita järjestelmän käyttöön, ne on ihan älyttömän tärkeitä myös, mutta sitten tavallaan on se akatemia, jossa käydään
ikään kuin oppimassa se suurempi kokonaisuus. Että tavallaan myös tämä, että millainen ero näiden osalta on ja tavallaan se hahmottaminen, että mistä kannattaa tehdä sitä laajempaa koulutussisältöä. Ja sitten taas missä kohtaa ne ohjeet on ihan, tai tämmöiset yksittäiset ohjeet, niin on ihan riittäviä. Sitten toisaalta tämä tiedon keskittäminen parantaa hallittavuutta. Eli tavallaan se, että sitten kun tulee vaikka jotain muutoksia, niin siitä on helppo viestiä myös asiakkaille. Niin kuin Atte mainitsi esimerkiksi nämä koulutusten erääntymiset, tällaiset vastaavat. Siitä tulee asiakkaalle heti viestiä, että hei, että nyt sun pitää käydä opettelemassa tai oppimassa nämä asiat uudelleen, pitää käydä kertaamassa tässä kohtaa. Näin edelleen varmistetaan se, että se osaaminen pysyy sitten taas ajan tasalla. Sitten nostona myös ihan tämä, että tukipyynnöt vähenee, kun vastaukset löytyy nopeasti ja tutusta paikasta. Eli kun asiakas on tottunut jo sieltä alusta asti käyttämään sitä akatemiaa, niin hänen on helppo myös mennä sinne. Ja toisaalta se kynnys hakea ne vastaukset myös madaltuu, koska aina välttämättä, vaikka joku tukipyynnön tekeminen ei ole hirveän haastavaa, niin se voi kuitenkin olla siinä kiireisen arjen keskellä vähän semmoinen niin kuin kynnyksen takana. Ja sitten asiakkaalle saattaa vähän kasaantua sen järjestelmän kanssa sellaisia pieniä haasteita, jotka sitten jossain kohtaa vaikuttaakin jo enemmän siihen käyttöön. Niin toisaalta se, että tukipalvelu ei kuormitu, mutta myös se, että se apu on ehkä vielä niin kuin entistä tavallaan pienemmän kynnyksen takana. Ja sitten vielä viimeisenä, niin tämä, että näitä sisältöjä voi kehittää osana tätä työarkea, niin kuin Satu ja Atte molemmat mainitsi, että siellä niitä uusia sisältöjä tehdään jatkuvasti just tarpeiden mukaan, näin edelleen, mutta sitä omaa akatemiaa ei tarvitse rakentaa täydelliseksi heti siinä alussa, vaan se riittää, että siellä on alkuun esimerkiksi ne jotkut ihan ydinasiat koulutettuna ja tavallaan ja siitä lähdetään liikkeelle. Eli se, että se kynnys siihen akatemian rakentamiseen, niin se on myös aika matala. Että ei tarvitse olla heti suurta valmista pakettia siihen, mitä lähdetään tekemään, vaan se on ihan ok lähteä ihan muutamasta pienemmästä kokonaisuudesta esimerkiksi liikkeelle ja laajentaa sitä käyttöä sitten senkin mukaan, mihin tai missä huomataan, että sitä tarvetta on. Yes. Hei, meillä oli tullut pari kysymystä. Siellä oli ensimmäisenä ohjaan tän nyt Satun ja Aten suuntaan. Eli käytättekö koulutuksessa näitä H5P-sisältötyyppejä? Joo, kyllä me Neptonilla käytetään. En nyt muista, että mitä kaikkia meillä siellä kursseilla on, mutta ainakin sellaisia niin kuin perustestejä ja oikein väärin tehtäviä ja muita tällaisia on toteutettu tuolla H5P:llä. Ja sittenhän meillä on upotettuna niin kuin muista ohjelmistoista sitten esimerkiksi tuo interaktiivinen demo, mitä mä näytin, että se käyttäjä pääsee kliksuttelemaan sitä käyttöliittymää läpi siellä, niin se on myös toisesta ohjelmistosta upotettu sinne priimaan, ja se on kyllä ihan kätevää, että saa noita erityyppisiä tavallaan tehtäviä ja muita sisältöjä lisättyä tuon. Mites Satu? Me on tällä hetkellä pikkasen vähemmän. Me ollaan silleen hirveän tyylisiä ehkä sisällöissä, mutta meillä on myös menossa semmoinen kesäprojekti, jossa me lähdetään uudistamaan. Eli silloin kun me lähdettiin tekemään akatemiaa, niin meidän lähtökohta oli se, että me ei tehdä me käytetään nyt kaikkia upeita sisältömahdollisuuksia, mitä Priimalla on, vaan me tuotetaan ensin se sisältö. Ja nyt, kun ne on ollut siellä, se on todettu toimivaksi, niin nyt me voidaan ruveta lisäämään näitä käyttäjän erilaista oppimista tukevaa materiaalia. Ja vähän muokata, että se on pelkkää tekstiä. Mutta haluan sanoa, että voi siis käyttää myös ihan pelkkänä tekstinä. Ei ole pakko tehdä muuta. Tylsäkin akatemia kelpaa. No ei. Joo, ja näitä H5P erilaisia tehtävätyyppejä, mitä
tiedän, että meilläkin asiakkaat paljon käyttää, niin siellä on just näitä Aten mainitsemia tällaisia yksittäisiä monivalintatehtäviä, oikein väärin tehtäviä. Sitten on interaktiivista videoa, se on yleensä hirveän hyvä tällaisissa järjestelmäkoulutuksissakin, ja sitten esimerkiksi just nämä kuvahotspotit, tämän tyyppiset, kun halutaan vähän näyttää sitä, että miten se järjestelmä toimii, miten saadaan sitä tietyllä tapaa tutummaksi. Joo, totta. Meillä taitaa olla semmoinen hotspotti siellä ihan ensimmäisellä kurssilla, kun käydään läpi Neptonin peruskäyttöliittymää, niin sitä esitellään sellaisella hotspot-kuvalla. Joo. Se on siihen kyllä tosi toimiva. Jep. Sitten meillä oli toisena kysymyksenä tuolla, että onko meillä Learningilla tarjolla valmiita koulutuspohjamateriaaleja oman koulutuksen rakentamiseksi. Suoraan Primasta noita ei löydy, mutta meillä on kyllä tukimateriaaleja tuollaiseen. Itse asiassa meidän Prima Akatemiasta löytyy, mitä nyt ei tänään olekaan niin paljon esitelty. Ja sitten toki Primaanhan pystyy organisaatiot itse tekemään tällaisia tavallaan kurssipohjia, joihin sitten pystyy itse rakentamaan sellaista sopivaa mallia siihen, että miten ne sisällöt sinne kurssille laitetaan, niin silloin se pysyy yhdenmukaisena. Et sitten kun niitä kursseja alkaa olla enemmän, niin et vaikka on ihanaa, että sieltä se ihmisyys näkyy läpi ja näin, niin ettei ne olisi aivan niin kuin liian tekijänsä näköisiä jokainen, että pysyy semmoinen yhdenmukaisuus, niin niitä pystyy käyttämään siinä. Ja toki niiden hyödyntämiseen niin avustetaan kyllä myös. Hyvä. Jos ei tässä kohtaa tule enempää kysymyksiä, niin hei, iso kiitos. Mahtavaa, että olette ollut kuuntelemassa. Jos herää vielä jotain kysyttävää myöhemmin, voi olla esimerkiksi minuun yhteydessä. Kalvolta löytyy mun yhteystiedot, ja sitten siinä näkyy myös meidän myyntipäällikön Katja Häkkisen yhteystiedot, jos on kiinnostusta esimerkiksi tutustua Primaan vähän tarkemmin, jos haluatte nähdä demoa siitä, että miten Primaa tarkemmin pystyy käyttämään näin edelleen, niin laittakaa ihmeessä Katjalle viestiin menemään. Tai voitte ihan soittaakin, hän vastaa aika hyvin. Yes. Mut hei, suuri kiitos meidän puolesta. Kiitos paljon tästä aamusta ja mukavaa työpäivää kaikille. Kiitoksia myös omasta puolesta. Tosi kivaa työviikkoa. Moikka! Moikka! Heidoo.